Tässä on nyt istutettu rehukaalia ja tässä on lanttua ja kauraakin vähän. Se olisi tärkeää näissä riistapelloissa, että ne perustettaisiin semmoisille alueille, missä jänikset muutenkin käyvät. Ja tässä nyt nähdään mikä ero on, että tässä on lanttua, mikä on kitketty. Ja tuolla on sitten rehukaalia, mikä on hajakylvönä tehty. Siinä useasti tuppaa käymään aina niin, että ne heinät ja ruohot sitten tukahduttavat sitä rehukaalia. Että tulos ei ole silloin niin hyvä kuin että jos se tehtäisiin rivikylvönä. Ja se on tärkeää myös näissä riistapelloissa, että ne suojataan, niin kuin tässä on nyt tällaiset narut vedetty, että se ainakin vähän estää, että hirvieläimet eivät tulisi tänne pellolle, koska siinä käy hyvin pian sitten niin, että pari yötä niin koko pelto on putsattu. Fasaanit myös tykkäävät rehukaalista ja myöskin sitten lantusta, kun sitä viedään noihin automaatteihin. Kaurasta nyt tykkää fasaani sekä jäniseläimet. Poikki. Tässä on kanssa yksi rehukaalipelto. Ja tämä on kyllä kanssa hajakylvöllä istutettu. Ja se on jo aika kivan korkeata, niin kuin tästä voidaan nähdä. Tässä ei ole paljon heinät eikä rikkaruoho päässeet ohittamaan, valtaamaan rehukaalia. Tää on ihan komeen näköinen pelto ja tällaista se on kiva katsella, että tämmönenhän se on se riistahoitajan unelmapelto. Lehtikerput on hyvä tehdä tosi juhannuksen tietämillä ja oma arvioni on, että parhaiten jäniksille maistuu tää pihla ja kokemuksen kautta on sen saanut oppia. Ja nyt kun ne lehtikerput on tehty, niin sitten ne viedään kuivumaan ainakin latoon, niin kuin nyt tässä. Ja kattoon kunnossa, ettei vesi pääse. Ja niitä annetaan kuivua semmonen 1-2, jonka jälkeen ne sitten latotaan pinoon ja suolataan.
Tässä on päässyt nyt jäniksen nuolukivi loppumaan ja se on tärkeää aina, että ne huoletaan ajoissa, että siellä jatkuvasti olisi sitä suolaa saatavilla. Jäniksen nuolukiveä ei tarvitse laittaa tämän korkeampaa tolppaa. Perustuen juuri siihen, että jänis pääsee suoraan nuolemaan tuota kiveä. Nuolukivi muutenkin on jäniksille ihan hyvä. Jänikset tykkää nuolla nuolukiveä ja sitten se myöskin lisää sitä jänisten viihtyisyyttä alueella. Tää on yksi hyvä paikka, mihin on nyt, missä tämä nuolukivi on. Tää on rehukaalipellon laidassa. Eli jänikset muutenkin liikkuu siinä paljon ja siitä kun pidetään tosiaan huoli, että se pidetään jatkuvasti jänisten saatavilla, että se ei pääse se nuolukivi loppumaan, niin silloin asiat on ihan hyvin.